astrokalenterissa vuoroon astuu Pluto. Joo, tästähän voisi puhua pitkäänkin, mutta ei nyt vissiin. Niin, kokeillaan tässä sisällyttä saada se tämmöisen aika lyhyen pakettiin, mutta Pluto on tällainen jatkuvan muutoksen ja uudistumisen planeetta. Joo, kyllä tosiaan aika hurjaa on muuten kuullut paljon ihmisiltä tarinoita aikoinaan, ja kun on jutellut astrologien kanssa, että minkälaisia elämänkohtaloita näissä Pluto-vaiheissa on ollut, että on ne hurjia tarinoita monesti. Niin on. Ja silti se on ihan, se on normaalia elämää, jossa Pluto tällaisena elämän ja kuoleman planeettana niin tuo meille esiin asioita, joista meidän on ihan ehdottomasti pakko luopua, jotta me pysyttäisiin hengissä. Joo. Ja meillä on usein vaan niin lujasti meillä on klikkiintynyt ajatus joihinkin juttuihin, että mun elämässä pitää olla tämä ja tämä, jotta mä pysyisin hengissä. Ja se asia saattaa olla justiin sellainen, joka on missään nimessä ei enää mahdu kosmisessa mielessä mun elämään, vaan sen täytyy poistua siitä. Ilman, että mä voin ymmärtää syytä. Se on totta, että se on myös niin kuin välttämättömiä normaaleja elämänprosesseja. Ja monesti myös sitten, kun on nähnyt, että ihmiset käy tällaisen Pluto-vaiheen läpi, niin sieltä tullaan monesti kyllä aivan uutena ihmisenä ulos. Ja sen niin kuin näkee, että se ihminen sen oman elämän kehityksensä kannalta on tarvinnut sen vaiheen, jossa arvioidaan koko se elämä tavallaan uudestaan. Kyllä. Ja synnytetään oma itse ja persoona uudelleen. Se aika kuvaavaa, että tätä Plutoa vastaava taru, jumalhahmo kreikkalaisessa mytologiassa on Hades. Niinpä. Kuolema. Kyllä. Että siis tämä kuolema ja uuden syntyminen, tämmöinen metamorfoositematiikka, niin ei sitä mun mielestä siitä Plutosta saada pois mitenkään. Ei se. Silloin kun Pluto sinne kartalle ilmestyy, niin siitä voi olla varmaa, että se on yksi koko vuotta hallitsevista teemoista ehdottomasti. Se näkyy harvoin astrokartalla ja siellä kalenterissa, mutta silloin kun se tulee, niin sillä on ehdottomasti semmoinen valtaa pitävä rooli. Et kaikki muu tavallaan jää sen alaisuuteen, että kaikki muu mitä elämässä tapahtuu, niin tapahtuu tämmöisen Pluto-energian alaisuudessa. Ja siksi nämä esimerkiksi täältä kalenterin Pluto-tekstit kannattaa kyllä lueskella aika huolella silloin, kun niitä sinne tulee, koska vaikka se teksti ei niin välttämättä niin pitkä ole, niin sanoma on pitkä, ja siis merkittävä. Kyllä, painavaa puhetta. Niin. Hyvä. Tässä vähän sen Plutosta. Se myöskin tekee haasteellisia ja sitten toisaalta myöskin semmoisia kannustavia aspekteja tuolla kartalla. Mutta voi aina sanoa, kun Plutosta on kysymys, että ne on aina niin voimakkaita, että niitä ei ole välttämättä kauhean helposti erota, että onko tämä nyt positiivinen vai haasteellinen Pluto-jakso. Aivan, koska silloin ollaan kuitenkin joka tapauksessa tekemisissä vähän niin kuin sen oman sisimmän voiman löytämisen kanssa, niin se on se aina sekä ahdistavaa että kannustavaa. Niin, sieltä löytyy, joka kerta löytyy ne molemmat elementit, ja jos vaikka sitten itsellä olisi koko ajan hyvä olla, niin jollakulla siinä lähellä voi olla tosi paha olo sitten sen valtavan draivin. Niin, ja se on kyllä melkein parempi vaihtoehto, että itsellä on hyvä olo ja siinä vieressä on jollain vähän pahempi olo, niin. Kuin että yrittää niin kuin itse miellyttää siinä Pluto-vaiheessa muita, että se on aika epätoivoista. Se on epätoivoista ja sitten loppujen lopuksi mahdotonta. Et Pluto-jakson aikana ei paljon miellytetä. Ei kyllä. Kolmas arvontaluukku, ja tällä kertaa sitten palkintona voittajalle tällainen aloe vera gelly voide. Tämä on aivan loistava kosteusvoide. Oikeastaan käy kaikkialle varpaista päänuppiin asti kaikille limakalvoille.
Joka tapauksessa kolmosluukun oikein vastanneiden kesken arvomme tämmöisen aloe vera kellytuupin.